näyttää silti toimimaan, mutta nyt tää mikki on nimisesti kuollut. Joo, toivottavasti kuulette. Mahtaako se Soundtoolsin porukkaa tai Resemi, joka hoitaa tää? Tää on nyt, mikki on kuollut, niin aloitetaan vaan, koska tää menee muutenkin kuin suuta. Eli, jes, nimeni on Kebu. Mä oon tulossa tänne tänään näyttämään teille vähän rohan syntikoita. Muutamaa mä oon lastannut niin paljon tähän täyteen, että mä sillä tavalla rupean pelkäämään, että milloin se romahtaa, mutta ei onneksi vielä romahtanut. Tarkoitus on käydä läpi. Mä en yhtä ja toista, mutta ennen ihan lyhyesti, että kuka minä olen. No, varmaan iso osa teistä tuntenut jo. Mutta mä teen musiikkia, elektromusiikkia päivätyökseni vuodesta 2017. Ja nyt tänne mä oon demomassa Rolan tuotteita. Ja ei vaan mitään tuotteita, vaan aika legendaarisia, eli 808 ja D50. Ja miksi 808 ja D50? Nämähän on niin kuin 30-40 vuotta vanhoja vehkeitä. Niin se syy on, että ihan näinä viime puolen vuoden sisällä itse asiassa on tullut uusia versioita 808 ja D50. Ja nyt tänään pääset oikeasti niin kuin ihan vertailemaan niitä keskenään ja vähän katsomaan, että minkälaisia nämä nyt oikein on. Ja mitä ne vertailee toisiinsa. Ja sitten vähän myös Roland Cloudissa tulen mainitsemaan, että mistä on kyse. Plus sitten vielä MX1, josta ihan lyhyesti, jos mä ehdin loppuun, niin kuin vähän mainintaa. Mut joo. Ekaksi siis Roland Cloud. Niin mikä Roland Cloud on? Se on Rolandin softasyne- ja sample-kirjastojen pilvipalvelu. Eli käytännössä vähän sama kuin Netflixiä, että sulla on kaikki niin kuin Rolandin softasyneet, sä saat tavallaan tilaamalla kuukausihinnalla 20 euroa kuukaudessa. Ja sama tyyppi kuin Netflix, niin eka kuukausi on ilmaista ja sen jälkeen olet koukussa. Niin se hyvä puoli tässä on se, että jos on tämmönen niinku, mä en muista mikä se nimeltään, mutta tavallaan good customer juttu, että jos sä oot niinku vuoden verran tilannut Cloudia, niin sitten sä saat valita itsellesi, että mikä sinä haluat itsekseen, ja sitten se ei ole enää niinku kiinni siinä niinku kuukausi maksussa, vaan sitten saattaa vaan, se on sun synä. Ja ihan lyhyesti, että mitkä synät, no nyt tää on tietenkin, ei ole kiinni netissä, niin nyt ei näy kuvakkeet tossa, mutta saatte kuitenkin, on joku murinaa täällä, en tiedä tuliko se, tai se tulee varmaan tossa ulkoa. Tässä on niinku sample-kirjoista jonkin verran, mitä löytyy. Sitten löytyy System 1 ja System 8 softa-versiot. Paljon sample-kirjastoja, myös muun muassa niinku orkesterisample-kirjasto. Näitä mä en ole edes niinku itse testannut. Mutta sitten mikä on kiinnostavia on tietenkin tämä, niinku ehkä meillä kiinnostavin, on tämä Legendary-sarja, joka on oikeasti tosi paljon Rolandin... hienoa, tarvii puhutaan. No niin, katsotaan, kun on tottunut huutamaan, niin sitten helposti jatkaa sillä polulla, mutta ehkä. No joo. Meillä on aika monta tosiaan käytössä erilaisia vanhoja tavallaan klassikkosyntikoita. Ja näitä tulee koko ajan lisää. Tämä niin kuin pilvipalvelu, nyt mä en osaa sanoa kuinka usein päivitty, mutta ainakin mun kokemuksen myötä on jo tullut niin kuin vuoden aikana 4-5 päivitystä. Kerran kuussa tulee. Kerran kuussa tulee jo, okei. Ja tuossa viimeisessä päivityksessä itse asiassa tuli just tämä 808, mitä on demolla tänään. Ja tähän näette tässä muuten, niin kuin tässä on niin kuin System 100 ja SO2, 101 Pro Mars. Äsken on tullut myös JV1080, mikä on semmoinen niin kuin hyvin 90-luvulla tosi hyvä perusmoduli, mikä tavallaan integroi tänä päivinä. Jupiter kasi ja Juno 106 ja tietenkin D50, mikä tuli nyt sitten myös syksyllä. Niin se mikä on kiva näissä, ainakin tässä legendarisarjassa, että melkein kaikki, joka perustuu ACB:hen, mikä on siis Rolandin käytännössä virtuaalianalogitekniikkaa, mallinnustekniikkaa, ja nimi tulee siitä, että se on niin analog circuit behavior, eli se käytännössä mallintaa ihan niin komponenttitasolla, miten jotkut komponentit niin
toimii vaan ja niin reagoi. Että nehän on kaikki muuta kuin lineaarisia, varsinkin niin kuin 80-luvun vehkeissä. Ja just nämä pluginit sitten toimii myös niin sanottu plugoutteina System 8 ja System 1, mikä tarkoittaa, että sä voit niinku tuoda ne suoraan esimerkiksi, mitä nyt DAV-ohjelma käytät, esimerkiksi Cubasesta, niin voit suoraan niinku, vaan niinku lähettää ne ulos System 8. Ja siinä on, System 8han tulee niinku, jo vakiona, että saa Jupiter 8 ja Juno 106 mukaan, ja sitten sä voit tyhjentää nämä paikat. Siinä on kolme paikkaa, että sä saat kolme syntikkaa. Tämmöistä mallinnussyntikkaa kerrallaan. Ja se mikä on kiva, mä nyt ihan niin kuin nopeasti näitä muutama soundet on pois päältä. Tää Jupiter 8 mallinnusta. Ihan esimerkiksi. Ja sitten löytyy 106 mallinnus. Mä en tehnyt niinku liikaa niinku käynnä näihin, kun on tarkoitus demota nämä muut laitteet, mutta kuitenkin. Ja sitten se, mikä on mielenkiintoista ehkä niinku Juno 106 minusta on se koorus. Eli kytketään niinku, tässä ne koorukset on tietenkin myös mallinnettu. Eka koorus päälle. Sitten se niinku nopeampi koorus. Koorusta. Että, ja sitten se, mitä tulee ehkä vielä mielenkiintoisemmaksi, on se, että sitten sä pystyt oikeastaan myös leijaroimaan kahta. Eli sulla, sä saat System 8, sä saat kaksi ääntä päällekkäin. Niin, katsotaan nyt, mihin mä oon tallentanut nää. No niin, mulla on nyt ykkösleijarissa, mulla on System 8 brass soundi. Tuleeko tosta mies? Kai tulee joo. Ja sitten on toisena layerina mulla on Jupiter 8 brass soundi. Sitten kun näitä niin kun pystyy tavallaan laittamaan päällekkäin, niin se on paljon täyteellisemmän soundi, kun on vielä niin kun eri synteesejä, mitä ne käyttää. Ja sitten toki splittinä myös. Ylhäällä mulla on Jupiter 8 pädi. Ja sitten vasemmalla kädellä mulla on Pro Mars bassu muistaakseni. Joku kysyi minulta tuossa muutama päivä sitten, mitä mieltä mä oon näistä, niin kun, näistä ACB-mallinnussinistä. Ja silloin kaksi päivää sitten en ollut vielä kunnolla kokeillut niitä, mutta nyt mä oon päässyt vähän silmällä niihin. Ja oikeasti mä oon aika vakuuttunut niistä. Mutta sitten päästään oikeasti niin kun näkemään ihan kunnolla nyt ACB-käytännössä, mitä se nyt oikein pystyy semmoisen kuin 808 mallintumaan. Pitää ihan vilkaista tuota kelloa koko ajan, koska mulla on aivan liikaa kuin materiaali tässä. Mutta hypätään yli se, mikä ei ole kiinnostavaa. Ja joka tapauksessa niin 808 on aika vanha kone, että se tehtiin ihan 80-luvun alkupuolella. Ja täysin analogiset soundit, suht yksinkertainen laite loppujen lopuksi. Ja oikeastaan ei tainnut myydä hirveän hyvin, koska sitä myytiin vain muutamaa vuotta ja sitten tuli 909, mikä sitten sen jälkeen lopetettiin 808 tuotantoon. Mutta sitten sen jälkeen siitä tuli tosi suosittu kone. Ja nyt taitaa olla niin kuin, varmaan niin kuin ehkä legendaarisin rumpukone, sitä kai tehty joku pari tunnin dokkari tuossa vuosi sitten jopa. Se on varsinkin mun 808 on aika ruman näköinen, tai ruhjeiden näköinen vehje. Se, ja se on aika yksinkertainen silleen, että sä oikeastaan sä et pysty edes triggaamaan ne soundit, jos sä haluat kuulla, miltä ne kuulostaa, vaan sä pitää ohjelmoida ne. Mutta se ohjelmointi on sinänsä aika hauska juttu niin koko tässä 808. Nyt mun 808 start-stop-näppärä niin huono, että mun pakko niin laittaa toinen niin start-stop-kitkin, mutta katsotaan, jos saadaan toimimaan. Ja tyhjennetään joku raita, nyt tässä taitaa olla turvallista tyhjentää. Ja sitten sun pitää käynnistää se ennen kuin sä oikeasti pystyt niin kuin syöttämään edes nuottia. Sitä mä aina teen niin kuin mokana aina itse siinä. Ihmettelen, miksi tästä ei tule mitään ääntä. Sitten aina niin, ja se pitää olla päällä, että sä saat sen niin kuin ohjelmoitua. Niin sä pystyt sitten niin kuin ohjelmoimaan esimerkiksi niin kuin, ihan step sequencerina käytännössä, jos sä haluat
Ja sinänsä niin kuin, joo, ihan niin kuin kiva metodi, mutta sitten niin kuin toinen metodi, mitä pystyt myös, on tämä asia, mitä mä oikeastaan tajusin, vaikka mä oon omistanut kasinolle kasi niin kuin tosi varmaan 15 vuotta tai jotain. Ja tajusin vasta niin kuin ihan niin kuin viime päivinä tai, niin, tai viime kuukausina, ai niin, että tämä pystyy myös tälleen. Niin kuin. Tavallaan se täpätä sisäinen nuoti, se on minusta ainakin paljon kivempi, että sitten sä saat suoraan niin kuin nauhoittaa ne rytmit. Esimerkiksi. Ja nyt mä kävin vähän läpi, muutama osa on nyt käyn kohta läpi lisää näitä. No nyt on siis tullut uusi laite nimeltä 08, joka näyttää hyvin tutun näköiseltä tietyllä tavalla. Ja se ei ole ihme, koska se käyttöliittymä on ihan identtinen vanhaan 808. Tämä on siis uusi laite, joka on niin Rondin Boutique-sarjassa, se koko luokka siis. Ja sitten tämä on tota niin, tämä on nyt täysin niin kuin virtuaalianalogi, että se on niin kuin mallinnettu siinä. Mutta se toimii ihan periaatteessa samalla tavalla. Nyt pitää varoa, että mä niin kuin tyhjänä mitään tärkeää. Päättäni täällä, mutta 9 taisi olla tyhjänä. Ei kun piti olla tossa ja sitten vasta tyhjä. Noin. Ja se periaatteessa sama juttu, että pistetään käyntiin ja sitten nauhoitetaan ne rytmit sinne. Suurin kova. Niin jo, sitten mulla AV päätty. Niin, sitä voi samalla demota täällä, että tavallaan sillä on, okei, vakiona on 16 raitaa. Sitten joku lisäisi. Tää on hauska. Tätä ei pysty tuolla tekemään enää, koska ne näppäät on niin vanha, mutta tällä pystyy. Noin, mulla on yhtäkkiä 16 osia. Ja niin joo. Sitten siellä on niin, jokaiselle soundille sitten sä pystyt säätämään tietenkin niin kuin volyymin ja hyvin rajoitetusti pystyt sitä varsinaisesti itse soundiin niin kuin muokkaamaan. Sä tavallaan ne valkoiset näppäimet täällä, että oikeastaan ei paljon mitään. Se on sinänsä hassua, että tää on niin kuin, melkein niin kuin preset rumpukone niin kuin soundien puolesta, että hyvin vähän pystyy säätämään. Mutta ihan sama tässä on myös sitten myös se tap-näppäme. Tässä kvantisoisin tietenkin sen mukaan, että mitä se jotenkin niin kuin oikein paikkoihin. Niin, sä pystyt eri pituuksia kyllä pitämään tällä koko niille niin kuin sun päättäneille, että vakiona on 16, mutta sä voit itse säätää, kuinka pitkä päätön sulla on. Ja sitten sillä on myös tämmöinen AB-vaihtoehto, niin kuin variation, että sä voit mennä niin kuin siirtyä B-kohtaan. Että tavallaan sitten sä käy läpi koko se päättön, E2A ja sitten käy B-puoleen. Ja sitten sulla on yhtäkkiä 32 käytössä. Sitten sillä on vielä kakkospartti, että tavallaan sä saat maksimissaan yhdelle niin kuin osalle, sä saat 64 steppiä, mikä on aika mukava. Ja joo, mitäs muuta, mutta sitten sillä on jotain niin kuin, lisäasioita, mikä on ihan kiva, että sillä on niin kuin, tavallaan semmoisia piilotettuja parametreja, että pääset säätämään esimerkiksi compressionia, gainia, tune, decay, panorointia, ja sitten vielä bassorumuilla sä saat niin kuin semmoisen erikoispitkän tailin tavallaan, että se ei kuole niin nopeasti pois. Mun oman kasinollakasin bassorumpuja, se on aika ei niin hirveen pitkä niin kuin tail, kun se maksimissaan se. Okei, okay, nyt ei tarvitse kuin pidempään kuin tai muuta. Mutta joka tapauksessa mä huomasin, että kaikki niin kuin soundit tässä mun kasinollakasissa on aika lyhyitä. Tuo se oli, noin. Okei, okay, ja sitten sillä on tietenkin niin kuin 16 kertaa enemmän sisäistä muistia näille eri pätteneille. Ja sä päätät jonkin verran säätämään lisää just tämmöisillä niin kuin piilotetuilla parametreilla soundia. Silloin ainoastaan se suurimmat erot on ehkä just, niin kun sä katselet niin kuin fyysisesti, niin täällä on midin sisääntulo toki, mitä täältä ei oikeastaan vakiona löydy, mutta mä oon niin asentanut jälkeenpäin midin sisääntulo. Ja sitten sillä on oikeastaan vain stereolähtö, mikä voi olla vähän niin kuin rajoittunutta, mutta sä saat USB-kautta, sä saat 10 ääntä. Ja. Sitten tällä on kolme uloslähtöä, triggaus-uloslähtöä.
808:lla, mutta sitten taas tällä on pelkästään yksi. Mutta toisaalta 08:ssa se on niin kuin oma raita, että täällä sun pitää aina niin kuin ottaa pois joku rumpuraita, että sä pystyt käyttämään sitä. Mutta yksi niistä on kaubeille, sitä niin harvoin käyttää, että käytännössä kaubeilla on triggerstrakki minulle. Niin ja sitten sillä on copy-pastea myös. No sitten se toinen, mikä on tullut, no tämä on tullut ihan oikeastaan pari viikkoa sitten. Ja tämä on nyt sitten niin kuin se softa VST siinä puolella tavallaan, että joka löytyy cloudista, mitä mä äsken näytin. Sillä on toki niin kuin, no käytännössä niin kuin, ihan niin kuin kuinka paljon muistipaikkoja tahansa, koska voi tallentaa kovalle levylle lisää niin kuin bankkeja. Ja se sequenceri toimii vähän eri tavalla. Katsotaan missä mulla on Cubase, tossa mulla on Cubase. Eli, nyt se on näin iso, pitää varmaan pienentää tätä. Noin. Tämä on vielä vähän liian iso. Pistetään se 75, mulla on niin huono resoluutio tuossa telkkarissa selkeästi. Joka tapauksessa niin tässä näkee... Täällä se oli. No niin, no ei se nyt niin pieneskään mennyt sitten. Tai isoksi mennyt. Ootas. Noin. Eli tässä taas niin kun sitä varsinaista... Nämä vanhat tavallaan stepit täällä toimii enemmän just triggerinä, että sä pystyt oikeasti niin kuin testaamaan, että miltä se kuulostaa se soundi. Ja sitten täällä alhaalla niin kuin se, niin kuin, sulla on niin kuin oma step sequenceri käytännössä. Ja sen sijaan, että sulla olisi vain AB-variaatio, löytyy niin kuin, jopa niin kuin 8 variaatiota, minkä läpi se voi kulkea se päättely, että sä saat niin kuin, enemmän just niin kuin vaihtoehtoja. Että tämä on käytössä tällä tavalla ja se mikä on eroa, että täällä on oikeastaan pikkasen vähemmän niin kuin säätömahdollisuuksia, piilotettuja säätömahdollisuuksia. Tässä on lähinnä niin kuin gain, mikä oikeastaan pikkasen overdrivea, kun se niin kuin vetää niin kuin kaukkoon panorointia. Ja sitten bassorummulla pelkästään on niin kuin tuning tämmöisenä lisänappulana, kun taas 08 on enemmän näitä säätömahdollisuuksia. Mutta tämä on niin kuin softapuoli ja tämä on eka versio, niin mä olisin hämmästynyt, jos tämä ei niinku kehity niinku lähikuukausina. Mä luulen, että tässä on varmaan ollut kiirettä myös saada se mahdollisimman nopeasti ulos. Mutta se on ihan toimiva tietenkin. Ja siinä niinku, ehkä vaan niinku itse, kun mulla on itse niinku 808, haluaisin päästä vähän lähemmäksi sitä mun 808 saan. Tähän, tästä puhutaan kohta lisää. Ja silloin oli vähän vaikeampi just tällä, kun silloin oli niin vähän niinku säätömahdollisuuksia. Ja se mikä on kiva myös tämän kanssa, mun pitää siirtyä vielä tonne tekemään yksi jutun noin. Ei vaan. Noin, eli sä pystyt myös niin kuin 08:lla, sä pystyt soittamaan virtuaalikasi 08:lla tavallaan. Mulla on 2 päällekkäin, ootas, nyt. Et nyt se on itse asiassa 08, joka soittaa tää VST-808. Ja sä pystyt jopa käyttämään tätä MIDI-kontrollerina silleen, että sä pääset niinku säätämään. Se oikeastaan reagoi niinku esimerkiksi nyt... Laitetaan toi virveli vähän enemmän tänne, että niinku... Onks tää virveli? Tää joo. Vaikka näin. Ja sitten... Eli tää lähettää myös just MIDI-kontrolleria sisään, että sä pystyt niinku ohjelmaan, jos sä haluat, sitä virtuaalikasinolla kanssa. Siinä on jotain pari poikkeusta ja sellaisia muistaakseni näin niinku low-konga, näin niinku vaihtoehtosoundit, niinku kongat, klave ja marakas, niin se reagoi eri nuotteihin, että jos sä niinku yrität nauhoittaa niitä, niin sitten se ei niinku by default se ei niinku tunnista niitä, koska niinku niillä on laitettu omat nuotit, kun taas tässä mä luulen, että ne on samat nuotit. Tätä mä en ole selvittänyt ihan perinpohjaisesti vielä, mutta suurin osa soundeista pystyy tällä tavalla niinku säätämään. Katsotaan missä mä olin. No niin, sitten kysymys on se, että miksi niinku ihmiset tykkää 808:sta, niin se on toki niinku soundi, on erityinen soundi, se on analoginen ja sitten sen lisäksi se ei ole kaikkea, vaan mä näytän kohta lisää, että se itse asiassa joka isku on erilainen.
se tekee aika paljon. Sitten se tekee myös tavallaan siihen, että se tuntuu niin kuin erilaiselta. Se tuntuu, kun sillä olisi ehkä enemmän, niin kuin, mitä sen sanoisi, tietyllä ihmisläiseltä just, että siinä oikeasti on, se ei ole niin kuin ihan niin kuin staattinen. Ja sitten toki just kättelit, mitä mä äsken demonstroin. Niin jos katsotaan ihan, tehdään pieni tämmöistä niin kuin analyysiä tässä, että jos me soitetaan, jos me samplataan 808, 808 on samplattu 1 000 000 kertaa. Ja se ongelma on se, että kun sä samplat niiden ääniä ja toistat sen, niin se tulee aika niin kuin mekaaniseksi. Mä taidan ottaa toinen näytty saman tien. Että eli se, tavallaan jos me laitetaan niin kuin 16, niin kuin 32 iskuja peräjälkeen, niin se kuulostaa tältä. Ah, sori, nyt mulla on ihan pieni hetki, mun pitää laittaa toistolaitteeksi. Tuo MX1. Kokeillaan saamme tämän toimimaan. Uusi yritys. No ei vieläkään. Okei, no nyt meillä on niin vähän aikaa tässä, että mä en rupea nyt käymään läpi tätä, mutta se idea on kuitenkin, että jos sulla on, voin vaikkapa näyttää tällä. No se kuulee jo ehkä tässä, katsotaan, jos otetaan pois kaikki aksentit ja jutut. Niin jos teillä olisi niinku pelkästään niinku sample-pohjainen, niin se kuulostaisi hyvin staattiselta. Se kuulostaisi oikeastaan niinku tämmöisenä niinku 16 osa pätteni niin alkaa kuulostamaan aika niinku ei edes mekaaniselta, vaan digitaaliselta, koska se vaan niin kuin sitä samaa samplea toistetaan koko ajan. Mutta kun tässä on se juttu, että jos katsotaan, nythän me ei välttämättä pääse kunnolla kuuntelemaan tätä. Jos me katsotaan niin kuin oikein 808, niin jopa kun sä niin kuin nauhoitat ja katselit tämä altomuuta, niin sä huomasit, että joka ikinen isku näyttää erilaiselta. Ja sen näkee myös esimerkiksi, jos täällä on niin samplattu rumpu, niin se on tietenkin ihan identtinen joka isku ja siitä tulee tosi niin mekaaninen soundi. Sen sijaan, just tosiaan, kun tulee 808, niin se on erilainen. Sori, mä vähän menetän lankaa taas, koska mä huomasin, että mä tarvitsen itse asiassa äänikortin joka tapauksessa. Jatkoesitystä varten, niin pieni hetki me yritän saada tää kuntoon. Olisiko tää näin? Nyt toimii. Pahoittanut tästä. Mä oon tottunut siihen, että mulla on tavallisesti 4 tuntia aikaa pystyttää mun setuppia ja sitten kukaan ei mene koskemaan mihinkään. Ja nyt kun on niin kuin 10 minuuttia aikaa niin kuin esivalmistautua niin kuin siirtojen jälkeen. Nyt päästään vihdoinkin kuuntelemaan, mitä mä oon yrittänyt selittää tässä niin kuin rautuneena selittää sanoin. Eli kuunnelkaa nyt sämpätty 808 virveli. Eikö se ole kaunista? Mutta sitten jos me otetaan niinku 808 suoraan niinku soitettuna. Se kuulostaa enemmän mekaaniselta, vaikka se kuulostaa meiltä niinku junalta vähän, junaveturilta. Et se on ihan oikeasti on niinku jokainen isku on vähän erilainen. Että se elää niinku vähän. Ei sitä suoraan tolleen tavalla niinku tajus. Mutta sitten kun oikeasti vertailee siihen, että se on suoraan samplattu vaan. On siinä ero. No. Eihän nyt olleen soiteta, mutta tosiaan niin kuin hi-hattia soitetaan niin kuin tällä tavalla. Ja siinä on niin kuin oma eronsa. Mutta tämä on makuasio, että haluatko tämmöisen digitaalisen niin kuin toista. Sitten toki niin kuin samplet 808 ja sitten sä niin kuin vaan toista sitä samaa samplea. Vai haluatko, että siinä on vähän niin kuin elävyyttä.
Niin tää on se, mikä LCD tekee, että sitten sä saat niinku joka, ja myös 808, mä meinaan sieltä niin etukerrassa nyt tässä. Et sit se asiassa, tää on esimerkiksi, katsotaan jo näitä aaltomuotoja, tää tulee niinku tästä VST-808, Cloud-808, niin sä huomaat, että tää näyttää ehkä identtiseltä kuin tää niinku analoginen 808. Ja kuulostaa vähän erilaiselta, sitä puhutaan kohtaa. Siinä on taas tämä, että vähän niin kuin, että niin kuin jokainen isku on niin kuin omanlainen. Ja sitten 08 hi-hatti. Ei ole paljon variaatioita, mutta siinä on ihan semmoinen riittävästi. Ja sama juttu tämä, kun me summataan sisään, niin huomataan erot. No, nyt on semmoinen kysymys vielä, niin kuin silloin tällöin tulee esiin se, että onko 808 oma sisään rakennettu groove, että onko siinä jotain niin kuin pientä shufflea tai jotain niin kuin siinä rytmissä, niin mä oikeastaan analysoin, että mä nauhoitin 808, mä laitoin sen sisään sekvensterin, mä katselin ihan niin kuin näitä jokaista iskua, että mä käytin rimshot ja hi-hat, sitten mä huomasin, että okei, mitä tapahtuu on se, että se eka isku tulee vähän ennen, niin kuin joku millisekunti ennen lyöntiä. Sitten se alkaa sakkaamaan, että tavallaan, että sitten esimerkiksi rimshotilla se oli, että joka viidestä, joka seitsemäs, tavallaan se niin kuin sakkaa koko ajan, menee niin kuin sen niin kuin, tavallaan biitin taakse, ja sitten tavallaan se resetoituu, ja sitten se hyppää taas ennen sitä, ja pientä sakkaa, mutta sakkaus, mutta se on tosi pientä, että puhutaan vain niin kuin muutamasta millisekunnista, että oikeastaan niin kuin, ei ihminen oikeastaan kuule semmoista, mutta sen ehkä tuntee, että ehkä se vähän lisää jonkin verran siitä niin kuin tunnelmaa, mutta mä luulen itse, että se vaikuttaa kyllä enemmän tämä, että jokainen isku on erilainen, että se saa sut tuntemaan, että tässä on tietynlaista groovea, vaikka siinä on enemmän sitä, että jokainen isku kuulostaa erilaiselta. No 08 näytti olevan myös jonkin verran samantyyppistä niin kuin tämmöistä niin kuin enemmän ehkä randomisuutta tai että joka toinen isku oli vähän ennen, että siinä oli se sama, että tavallaan yrittää vähän mallintaa sitä myös. Mutta se Cloud 808 sitten, se oli ihan niin kuin sampleta, eli ihan niin kuin iskulla. Ja tavallaan sitähän odotetaan vähän VST-instrumentista myös, että kyllä niistä pitää olla iskulla. Ja toki sitten kun sä VST-ssä olet, sä pystyt itse sitten myöhemmin niin kuin esimerkiksi erilaisilla midi-modifierilla saamaan sen niin kuin sä haluat. Mutta hei, kuunnellaan nämä erot. Miltä nämä nyt oikein kuulostaa käytännössä? Otetaan nyt me ei ole valitettavasti aika käydä läpi jokainen soundi, mutta mä yritän näyttää ne, jotka on lähimpinä toisiaan ja ne, jotka oli, missä oli suurimmat erot. Niin ehkä niin kuin lähimmät oli niin kuitenkin niin bassorumpu ja virvelit ja kongat ja tämän tyyppiset. Tässä on mun 808. 08. Cloud 808. Siis nälkkää yhtymällä edes kuule sen eron, mutta kotistudiossa, niin studiomonitoreilla, niin kuulee, että itse asiassa 08 ja Cloud 808 on vähän enemmän bassoa kuin mun omassa. Et mun omassa tuntui siltä, että se, mä en tiedä onko se niin komponent, joka on vanhentunut, mä onko se vaan sitä, niin sitä aikaa, että sitä ei siellä saatu niin tavallaan ehkä lineaariseksi, mitä tavallaan halus, mutta tuntuu siltä, että mun niinku low end, se on vähän niinku, se tavallaan ihan kuin sulla olisi pientä niinku, tavallaan kun sä olisi vähentänyt pikkasen bassun EQlla. Et ei mitään niinku soundi on identtinen, mutta on pikkasen vähemmän, ihan kuin bassu olisi niinku vähemmän 808, tai mun 808, mä sanon nyt mun, no, koska nää voi olla niin ehkä myös pikkasen rullo, mutta hyvin vähän. Mut muuten ne on niin tosi lähellä, mutta huomaatte niinku virvelirummus esimerkiksi, huomaatte eron. Mun 08 ja Cloud 808. Eli tää on korkeampi. Se johtuu siitä, että mun toinen oskillaattori, se virvelirumpu täällä koostuu niin kuin kahdesta oskillaattorista, mä luulen, että siinä on vielä vähän noissa lisää, mutta se matalampi oskillaattori on ihan niin kuin, oikeastaan se on terssi ylemmäs viritetty kuin mitä mä luulen, että se oikeasti pitäisi olla. Mä luulen, että nämä niin kuin, virtuaaliversiot, niin se on niin kuin viritetty niin kuin pitää olla. Ja ilmeisesti niin mä luulen, että koska se oli mullekin niin aha-elmys, että ajaa, että pitäisi olla täällä näin päin oikeasti viritetty. Että se, niin kuin, se korkeampi oskillaattori oli hyvä, mutta se matalampi oli liian korkeaksi viritetty. Mutta muuten se soundi on niin kuin kohdallaan. Sitten myös niin kuin, tomit huomaa myös jonkin verran eroa.
mun, en tiedä näettekö se on niin pieni ruutu tossa, mutta joka tapauksessa mun 808 kuulisi tältä. Sitten 08. Sitten Cloud 808. Niin tässä se suurin ero oli se, että taas kuulee tosi vähän ero, mutta mä huomasin, että ihan kun olisi miksattu vähän enemmän noisea mukaan 08 ja Cloud 808, mun omassa ei tunnu olevan mitään noisea ollenkaan. Mä itse asiassa kaipasin vähän niin kuin, sitä, se on nimittäin Pink Noise, mikä tulee myös Tomeihin 808, ja, mut näyttää siltä, että mun pitäisi oikeasti niin kuin avata ja säätää toi joku päivä. No nämä oli kyllä niin kuin aika identtisiä. Klapit kaikki on varmaan kiinnostunut niitä. Mun 808. Käytännössä identtisiä. Näissä mä en huomannut mitään eroa. Mut sitten taas hi-hatissa, niissä oli eniten eroa. Mun 08. Ja Cloud 808. Näistä on yllättävän paljon eroa. Myös samaan sitten symbaalit. Mun todella kova. Ja sitten 08. Ja Cloud 808. Tässä jopa eroa 08 ja Cloud 808 välillä. Eikö aika erikoista, mutta se johtuu osittain siitä, että pääset säätämään vähän enemmän tässä. Ja mä nyt säätän ne parametrit sille, että tulisi mahdollisimman läheksi tätä mun omaa. Kun taas Cloudissa mä pystyn paljon säätämään. Mutta tässä on kyllä ihan niin kuin, näyttää siltä, että se Cloud 808 noise on ekaksi niin kuin säädetty paljon korkeammas kuin se 08 noisea. Kun se käyttää myös noise-oskillaattoria. Plus sitten, miksi se kuulostaa niin erilaiselta, niin se syy on, että kuulette, jos kuunnellaan kaubeilla esimerkiksi. Tää on mun 808 kaubeil. 08. 808. Eli, ja kaubeil käyttää ne samat oskillaattorit, kaksi niistä samoista oskillaattoreista, mitä symbaalit ja hi-hatit käyttää. Ja tässä huomaa, että se soundi on tavallaan taas samanlainen, mutta se ne on viritetty eri tavalla. Ja niin kuin selkeästi toi mun, siis mun kaabeli ei edes kuulosta kaabeliltä. Se oikeastaan se toinen niin kuin on oskillaattorin väänty ihan kaakkoon. Mutta mä luotan, se tuo myös siihen symbaaliin semmoset tietynlaista niin kuin plingiä sinne ylärekisteriin, mitä puuttuu 08 esimerkiksi. No on se, sillä mä pääsen aika lähellä tälläkin. Mutta se on just toi, että kun kaabella niin ja tässä oli taas se juttu, että 08 mä pystyn niin kuin tunaamaan kaabelin. Mutta kun mä pääsen niinku tunnamaan, kun siinä on 6 oskillaattoria, mä pääsen tunnamaan niitä erikseen. Niin siksi se, toi oli niinku ylimmäis, mitä mä pääsin. Sun taas 808 on se niinku vakiotuunaus, että siinä sä et pääse säätämään sitä. No, tältä kuulostaa rytmi 808. 08. Ja Cloud 808. Toinen rytmi mun 808. 08. Cloud 808. Eli sitten tavallaan kaikki nämä erot, nämä add up, että sitten se on tosi vaikea saada se kuulostamaan niin kuin samanlaiselta sen takia, koska se on niin viritetty niin kuin eri tasoon. Mutta nyt viimeinen, ihan niin kuin lopetetaan tämä 808 puoli, mutta ihan summa summarum, niin minusta oikeasti niin kuin molemmat versiot, virtuaaliversiot, ne kuulostaa oikeasti tosi hyviltä. Ne käytännössä mun korviin, mä en olisi pystynyt sanomaan tavallaan, että mikä on aito ja mikä ei. Ehkä vaan siltä puolelta, että ne on niin täydellisesti virittyneitä nämä niin kuin kasinoilla, tämä niin kuin Cloud-versio, kun mun on niin kuin just niin, kuin niin oudosti viritetty. Niin, mutta se laatu, se tavallaan se varsinainen niin kuin äänenlaatu on, niin kuin se on minusta identtinen. Se kuulostaa tavallaan uudelta 808 siinä mielessä, että mä vähän veikkaan, että komponentti on vanhentunut sen verran tässä, että on tullut niin kuin tavallaan pientä EQ-käyrää niille, varsinkin sille bassorumpusoundille, että puuttuu vähän yläääntä ja vähän niin kuin alaääntä. Mutta se, mitä sä pystyt, jos sä haluat, niin sä voit tehdä saman jutun niin kuin sun sekvensseriohjelmassa. Vähän EQ-ta vaan, sitten sulla on käytännössä identtinen soundi. Tää on kyllä tosi vakuuttunut näistä, että nämä on kivoja versioita. Ja mitä harmittaa on se, että se TR-8S tuli ulos ja silloin myös enää ACB-generaattori rummuille.
Ja sen lisäksi sä pystyt oikeastaan tuunaamaan, mitä mä manuaalista on kattonut, sä pitää oikeastaan päästä tuunaamaan ihan jokainen rumpu, niin kuin kaikki aspektit. Et mulla on semmoinen kutina, että sillä mä olisin varmaan päässyt lähinnä tätä mun omaa, mutta ei ollut valitettavasti aikaa, se tuli joskus vasta pari viikkoa sitten ulos. No nyt meillä on ehkä niin kuin 10 minuuttia jäljellä tätä 50 läpikäymiseen, niin tässä nyt ei oikeastaan hirveästi edetä käydä. Mä sanoisin silleen, että mä näytän nopeasti vaan, että mistä on kyse, ja sitten pääset vertaillaan. Meillä on samanlainen vertailusivusto. Tai mä oon tehnyt samanlainen vertailusivusto. Tää tuli ulos 87, sitä ei alkuperäistä D50 ei enää myydä. Siitä löytyy räkkiversio, mitä mulla on tuolla. Ja mä en nyt sitten ehdi soittaa sillä, mutta se päästä kuulemaan sillä kuitenkin, koska mä oon nauhoittanut sen kanssa tehnyt tämmöinen vertailu. Mitä nyt viime aikoina tullut on D05. Ja tätä mä käytin nyt aika paljon tässä tässä introssa. Koska silloin on step sequencer, mikä niinku tästä puuttuu, mikä on aika hauska, koska sä pystyt oikeastaan, sä pystyt vaan valitsemaan, katsotaan nyt jotain järkevää tähän. Sä pystyt sillä step sequencerillä, se on niinku, se käynnistyy, kun sä käynnistät esimerkiksi sequenceristä tai MS1:ssä niinku start-nappulla, että lähdet midi-ohjastusta, niin sä voit käyttää tätä vähän niinku tietyllä tavalla, tietynlaisena niin kuin playback looper, niin jos haluat, että sä nauhoitat rytmejä etukäteen ja sitten sä tavallaan sä saat sen niin kuin, sä soittaa niitä takaisin. Ootas mä vaan kytken pois Cubasista toi kasinulkaisin noin. Nyt mä luulen, että se on safe side. Luulin väärin. Pieni hetki. Mitä mä soitin tällä. Ja sitten sä oikeesti pystyt vaan niinku, jos sä haluat valitsemaan niinku toisen loopin siihen. Ja hauska juttu on se, että se siirtyy siihen seuraavaan loopin vasta kun se edellinen loopi on loppunut. Et sä pystyt niinku se itseasiassa tehdään sillä, että pistetään toi soimaan samalla, niin sitten vähän niinku näette miten toimi käytännössä. Se siirtyy niinku siihen seuraavaan rytmiin, mitä sä oot ohjelmoinut. Se on niinku ihan taimissa niinku kaiken muun kanssa. Joko polyrytmi tai sitten se on niinku siinä liikaa attackia soundissa. Mutta saatte sen idean, että tää on niinku aika hauska sille, että tähän mahtui muistaakseni tää 64 tämmöstä looppeja, että pystyt ohjelmaamaan omia looppeja siihen, että on tavallaan just tälle setupissa aika hauskasti. Niin, okei. Okay. D05 on yhteensopiva sen vanhan ohjelmerin, programmerin kanssa, tämä PG-1000. Ja se pystyy myös se pystyy lukemaan ja se pystyy tallentamaan D50 Sysex-bankkeen. Että sulla on tavallaan käytännössä online löytyy kirjasto, niin kuin kaikki mikä on julkaistu aikoinaan D50 ja vielä niin kuin käyttäjien omia kirjastoja, että jotain 3000 soundia niin kuin saa ainakin yhdellä klikkauksella alas jo. Et se on aika huima kirjasto se. Ja paitsi tätä D05 Boutique-versiota, niin sitten on just tullut myös se Cloudiin vastaava. Ja se mikä on kiva tällä, että kuten näette, niin se pääset oikeastaan ohjelmoimaan sitä kätevästi, sillä on oma programmeri, mutta se huono puoli on se, että se ei ole yhteensopiva PG-1000 kanssa. Se pystyy, viimeisessä versiossa se on päivitetty, että nyt se pystyy oikeastaan importoimaan D50-bankkeja ihan Sysexinä sellaisena, mutta se ei vielä pysty tallentamaan Sysex-bankkeja, mutta löytyy semmoinen third party app,
millä sä saat siirretty myös bankkitulos. Se on aika hauskaa ohjelmoida soundit tällä softasinalla ja sitten siirtää ne myöhemmin joko siihen vanhaan D50 tai siihen uuteen 05 ja käyttää ne siellä. Mä en nytkään niin tähän, kun ei ole aikaa, mutta kuunnellaan tätä, miltä nyt kuulostaa. Mä tein samanlaisen vertailun. Ekaks mun oma 550. 05. Cloud-versio. Näissä kaiuttimissa ei oikeastaan kuule ero, mutta mitä mä kuulin niin studiomonitoreilla oli, ei mitään pahaa kaiuttimilla, ne oikeastaan täytyy tosi hyviä, kiva soittaa niillä, mutta ehkä ei välttämättä ihan studion monitorointityötä varten. Mutta kun sitä ihan niin kuin analysoi, niin minusta se tässä soundissa 05 ja 550 oli hyvin lähellä toisiaan, mutta sen mä huomasin, että vähän sama juttu, että tässä on ehkä enemmän. Tämä vanha D50 kärsi ehkä vähän enemmän siitä, että se yläääni vähän puutuu, ainakin mun. Ja huomasin, että olisin tavallaan halunnut pikkasen puusata yliäänet, niin kuin ehkä oli soinnilla siinä, kun taas näissä niin kuin 05 ja Cloud-versiossa ne oli niin kuin, vähän silleen kuin odotettiin, että ne olisi. Ja mitäs muuta. Ja sitten Cloud-versiossa huomasin sen, että ihan kun se korusääni olisi hieman leveämpi, ihan kun se pikkasen niin kuin leveämpi niin kuin stereo-ominaisuus sillä äänellä kuin 05 D50. Nyt mä en tiedä, että kun mä tiedän, että tässä siinä oli semmoinen toiminta-aikoina, että sä pystyt oikeasti eksportoimaan ja importoimaan myös efektit. Mä mietin, että olisiko nyt siinä joku sellaista, että ne ei ole ihan säädetty samalla tavalla. Siihen mä en valitettavasti niin ehtinyt tehdä, plus sitten ne on niin lähellä kuitenkin, että tavallaan epäilen, että ne ei ole sitä, että siinä on vaan jotain niin perusominaisuudessa pientä eroa. Mä luulen, että sen huomioon parhaiten ehkä tässä bassossa. Mun D50, 0. Hieman enemmän niin terävyyttä ehkä, ja sitten Cloud-versiossa. Takaisin mun 50. Se Cloud-versio oli näistä terävyyttä. Mutta sitten on tämä soundi, missä ei ole kourusta ollenkaan, missä on vaan samplausta. Se oli toi. Sitten Cloud. Tämä on käytännössä identtinen. Näistä mä en löytänyt mitään, ihan kuin yhtään mitään niin kommentoitavaa tai eroa. No D50 kiva myös sillä, että sillä on valtavan hienot padit tosiaan, että se niin kuin, sitä varmaan niin aika paljon käyttää. Jos kuulet tuota yläääntä tuossa, niin se huomaat, että tässä on vähän enemmän sitä yläääntä. Tämä on semmoinen sound, että tosi vaikea kertoa keskenään. Ja sitten joku perässä on. Tässä on, että omassa on ehkä vähän enemmän tätä midiä. Mutta se hauskinta tulee sitten, kun taisin jossain vaiheessa, hei, näitähän voi pistää päällekkäin. Se pistää niin kuin esimerkiksi Cloud D50 ja tämä oma 50 päällekkäin, niin jos se kuulostaa tavallisesti näin. Päällekkäin. Stringsia leijerinä. Toki yllättävän hyvin leijerinä myös sen takia, että niissä on pieniä variaatioita soundeissa. Mä en taida niinku enempää niinku, testata. Tähän ei ole varmaan aikani loppu itse asiassa. Ihan lopuksi ajattelin vielä kertoa vaan pikaisesti, että mitä meni kaikkein. Ennen kuin me lopetan ihan, niin sanon lausuma mielipiteeni tästä. Tämä on niin kuin tavallaan, sehän on digitaalisyntykkä D550. Eli tässä on taas niin kuin käytetty niin sanottu DCB, eli digitaalista. Ne on mallintanut digitaaliset komponentit. Ja tässäkin on päässyt kyllä tosi hienosti, tosi hyvin lähelle. Että jopa sillä tavalla, että niin kuin 808 kanssa, että siinä oli tietyt soundit, mistä mä tykkäsin paremmin
näissä niinku virtuaaliversioissa kuin mun alkuperäisessä laitteessa. Mutta toki myös päinvastoin. Esimerkiksi tykkäsin tavallaan Casinolla 8 niinku sen niinku tän mun oman Casinolla 8 erityinen niinku se symbaali soundi ja myös niinku 50-sessä niinku ehkä niinku just niinku se brass sound oli jotenkin ehkä pikkasen niinku kivempi kuin taas niinku tuossa mun vanhassa laitteessa, kun taas nämä kaikki pad ja string sound kuulosti paremmilta just parhaimmalta cloud-versiossa, koska se oli ihan pikkasen leveämpi jotenkin se stereo core siinä ja pikkasen pientä enemmän terävyyttä. Että on aika kiva, että näyttöisiä pystytään vielä niinku siirtämään ne soundit keskenään näissä laitteissa, että siitä se oli tosi kiva. No joo, ihan loppuun lyhyesti, niin kun ruvetaan siivomaan pois tavaroita, niin MX1 on se mikser, mitä mä täällä käytän. Se on sikäli hauska, mitä mä en tiennyt ennen kuin mä sain tämän, ennen kuin Jari tuli sen päälle, että käytä tätä. Niin huomasin, että okei, että sillä on itse asiassa sillä on USB-sisään tulee, koska se pystyy ottamaan, kuten huomaatte, että mulla on vain yksi kaapeli, joka menee D05:stä. Se ottaa sekä virran, MIDI-signaalit, että audion USB-kaapelin kautta. Ja sitten mä pystyn käyttämään tätä niin kuin MIDI-hubbina myös, että mä pystyn ohjaamaan kaikki synat. Esimerkiksi tässä on niin kuin tavallinen MIDI-ulostulo D50 varten. Tätä mä voin oikeastaan näyttää. Tavallinen D50 varten. Pistän nyt kaikki päällekkäin. Tässä ottaa arpeggiaat sitten kasista, mutta sitten mä myös niin ohjaan sen ulos tähän tai niin PC-versioon. Älä nyt kaikki eri soundi, mutta kuitenkin, että sä pystyt oikeastaan niin ohjaamaan ihan signaalit, niin kuin, se on hyvin niin kuin, tavallaan, toimii hienosti hubina. Ja samalla hyvin äänikorttina myös, että mä itse asiassa itse päässyt niin tämmöisiin latensseihin millään muilla äänikorteilla. Mä taidan käyttää nyt 256. buffersia ja ei se nyt tavallaan sample buffersia, ei se nyt niin hurjan matala, mutta sä pääset matalammaksi. Mä nyt laitan sen niin korkealle vaan sen takia, ettei tulisi mitään glitchejä äänessä, kun mä pidän tän esitelmän. Mutta siis se kiva tässä myös, että siinä on tämmöset niinku releaikas efektit, että ja mä voisin ehkä ihan, en mä tiedä, onks mulla 3 minuuttia aikaa, mä pikkasen vielä niinku soitan, vähän kun mä puhunut niin paljon. Filteri. Sä pystyt säätämään EQ:ta jos haluat, tai sitten sä pystyt myös käyttämään erityyppisiä efektejä ja tempoefektejä, kuten esimerkiksi sidechain. Sitten sä määrät sidechainin tämän mukaan, että missä kohdissa, missä istussa haluat, että se tavallaan tikuttaa sen äänen, niin sä saat tämmösen tyypillisen niin kuin vähän klubipohjaisen sidechain-efektin. Mä teen nyt sillä myös, että mä kriikkaan triggaan saman aikaan. Mulla on yhdellä raidella täällä, joka niin lähettää triggaussignaalin modulaariselle. Ja tavallaan kuulostaa, kun mä soitan täydelliseltä, koska ei ole mitään niin rytmiongelmia, koska se on sekvenssari, joka niin määrää milloin se tavallaan soundi syttyy.
mitään sotkosiljaa käytössä, mutta toi on, jäi päälle. Mutta pelkästään kenttä niin tätä hoitossa. Kiitoksia. Niin, nyt jäi kysely- ja vastaustilaisuus ohi, mutta hei, mä tehdään sillä tavalla, että mä hengaan ton Rolandin standin ympäri heti tämän jälkeen, niin voitte tulla sinne kysymään, jos on jotain, jäi jotain kysyttävää tästä. Pitää varmaan vain rupeaa siirtämään pois.